demarit, vihreät ja muut hallituspuolet, jotka on vastustanut näitä lapsilisiä. Pohjanlahti, vähitellen voimistuvaa etelän ja lounaan välistä. Aamulla tuuli heikkenee vähän. Enimmäkseen hyvä näkyvyys. Toimenpiteet, jotka on pitänyt kattomaalata, niin kädet on mustana ja vähän tukkakin ja pohkeen takaosa. Ja tämmönen, olisiko lievä tervan tuoksahdus toi tullessasi vai mikä tämä tuoksu oli? Sitten siitä en tiedä. Suomalaiset on käynyt terrorismin vastaista sotaa, kun Brackia tukikohtana kädestä 80 toisesta ilmataistelubrikaatista on lähdetty sotimaan. Yli 90% operaatiota Afganistanissa on. Kyllä se jostain siellä joskus, se vaan vauhtiaan kanssa kantaa, se oli ihan oikein se, kyllä. Näin on. Kalla lähti, Heidi Venni on minuuttia ennen, se on Kalla ja Kalla tuosta liikkeelle. Ruotsalaiskatsomossa tuli heti kuhinaa, Kallan jälkeen Venäjän Sedova minuuttia myöhemmin.